On se ihme juttu. Minä teen varmaan niinku kananmunan käytännössä ainakin 4 kertaa viikossa aamupalaksi ja iltapalaksi joka ilta. Niin tämmöstä sitä tullut. Huhu. Kommentoikaa alle, jotta hyviä vinkkejä tuohon kananmunan paistoon. Ei riitä. Puuttuu vielä. Otetaan tuolla yks leipä. Emilia jättää tahallaan tommosia houkuttimia tuohon pöydälle, mutta mä en kuule enää niihin sorru. Se oli se laskijat pullo meikäläisen ohisyönti. Ei vieläkään. Herranjumala. Pitää tämä vaihtaa tuohon. Vitsi. Vaihtaan tuo tuommoisen pikkutilalle. Nyt siinä on oikea määrä leipää. Sitten heitetään omaa firman kanat tuo. Siinä se nyt on meikäläisen aamupala. Ei ku kimppu. Kuppi kuuma ja katsotaan vähän missä mennään. Mehän mennään hyvällä mallilla. Kiitos siitä teille. Emilia kattoo jotain. TikTokki. Näytä mun TikTokit. Nää on hyviä. Siitä puheen ollaan. Heitetään uusin TikTokki tähän. Mie treenaan. Sie treenaat. Kun treenaa. Ei tuu daraa. Tämän vuoden ekoilla videolla puhuttiin niistä tavoitteista, niin nyt ei HT-stä kaasua, niin minä saan sen Panamera itselle hakkeen Saksasta. Tai sitten S-Mersu, tai jonkun muun kivan AMG-Mersu, tai jonkun kivan Bemari. Emilia, sulle voi hakkeen sitten sillä Saksan reissulla joku kiva mekko. Sen verran ajattelin puhua teille noista sijoituksista, että tämä on se meikäläisen villikortti, että jos tämä lähtee rakettimaisesti, niin silloin voi tulla meikäläiselle ihan hyvetisti rahaa, mutta en tiedä. Nyt se on aika lailla silleen 200€ plussalla, että sehän on myös ihan hyvä raha, mutta kyllä tavoitteet on suuremmat tämän suhteen. Joo, seurataan tässä vuoden aikana, mihinkä nuo meikäläisen sijoitukset menneet, niin saahanko meikälle Saksasta uusi piirissi, mutta kahtakaa Bemari, kyllä mä sytyn. On se kauniin näköinen taas tuossa. Meikäläisellä on lasukamat kyyvissä ja lähdetään Simsille vähän laskettelemaan, niin jatketaan sitten siellä. Siellä on lempinäköjien kyyvissä. Joo, voi heittää lauan tuonne, kun on niin paljon muita suksia tuolla. Takaisin kotikentälle. Ei kun laskemaan. Täällä on taas hyvin porukka, vaikka tänne onkin tämmönen plussakeli, mutta jätket rakentaa tuolla hyppyri. Ai vettiä, että. Päivä eka mäki. Roke näköjään tarjous. Ei passaisi kyllä tänään mennä sinne. Sen verran tuli eilen mätettyä sitä jättipullua. Tuli tuossa aamukahvilla vähän kylmä, niin ei oo enää kylmä. Kyllä se mukavasti lämmittää. Mulle kommentoitiin, että tuo lasi on ollut paskanen, niin nyt ei oo enää paskanen. En tiedä miksi puhistu. No aina sanonut, että turhaa on polttaa mitään pikkupölökkyä. Tuossa on yksi pölökky, niin kahtokkaa kuinka se liekittää. Pitäisikö vähän tässä pyllyä lämmittää? Ei ehkä passaa ennen. Se lemmen kanssa pihalla pähkäiltiin, että taas on keli niinku keväällä. Linnut laulaa ja lumeet sulla. Tää on vähän niinku tämmöstä eestakaisin vekslaamista. Välillä käy talavia, välillä tulee kevät. Ja tää on koko talavi vähän niinku tämmöstä. Niin kuin minä vuoden ekalla videolla sanoin, että tänä vuonna on tavoitteet ottaa vähän rennommin, niin tää kylpytakki on erittäin hyvä tämmöisen sunnuntai-aamu. Voi ottaa höllisti. Päivän ruoka. Yksi meinaa murjoon, mutta kuulemma kun mä vein kaikki nämä loput kastikkeet. Eli tuossa on kevyt kermaviiliä ja ranchdippiä ja elää murii se susi siellä. Ja sitten vähän mehua. Tiedättekö mikä on paras mehu? Brasil! Yllätys, yllätys. Toinen päivän ruoka, kanaa ja riisiä. Mutta nyt kun riisi on näin vähän, niin korvataan se tällä. Otetaan tätä vähän tuohon joukkoon ja kurkkua ja sitten vielä kevyt kermaviilikastikin. Nam nam. Ruvettiin katsomaan vähäksi aikaa vielä Netflixiä, niin minä kävin hakemassa itselle peiton. Niin yllätys, yllätys. Kukaan kerkesi jo hiippailla sinne. Lempi, se olisi mulle. Maanantaityöpäivä selätetty, ei kun salia kohti. Meikäläinen on toiminut tää lunta, niin nyt se antaa sitä oikein kunnolla. Tulisi nyt perkele kerralla vaikka metri, niin pääsisi kunnolla vauhtiin tän lumen kanssa.
Hankin lihaksi. Tää ainakin kova on yritys. Tällä viikolla tosi on menossa semmonen kevennysviikko, ettei oo niin tosista reiniä, mutta voin sanoa, että kevennysviikko välttämättä tarkoita kevennysviikkoa. Se voi olla ihan yhtä raskas. Lähetään kotia kohti ajelemaan ruoan laittu. Joo, höpisin tuolta, kun lähdin salilta kotia, niin höpisin siitä, että kevennysviikko ei välttämättä tarkoita mitään kevyttä viikkoa. Meikäläisellä esimerkiksi niin yleensä on 4-5 reiniä viikossa, nyt tällä viikolla on 3. Mutta tänäänkin tein niin kuin selän ja rinnan, niin supersarjoja koko reini täynnä. Voin sanoa, että nyt tarvii protskua ja äkkiä. Sitten lähdetään rutistamaan vielä päivä aerobinen loppu. Melkoinen päivä takana. Menty aikaisin töihin, käyty salilla ja nyt lähdetään vielä rutistelemaan tästä vähän. Tässä se olisi sitten tämän päivän aerobinen, eli kollaushommi. Minähän on toivonut tää lunta, niin nyt sitten saa kolota tuohon pinnan. Nyt on hikipäässä kolottu, niin nyt lähdetään käymään sitten hakemassa kaupasta vähän mömmöjä. Ja minä kerron sitten kaupan jälkeen, että paljon suunnilleen tämä minun saliharrastus maksaa. Siihen tulee niinku protskut, salimaksu ja sitten tuo reiniohjelma ja nämä. Niin minä selvitän sen homman teille tuota kaupan jälkeen. Lemmellä on näköjään asia. Meikäläinen tämmönen tyypillinen pemarikuski, että ove ettei auta. No niin, semmonen paketti sitä kaupasta löytyy. Joku tarkkasilminen saattaa huomata, että tämä on Atrian puukko tosiaan. Meillä on lihanleikkuissa tämmöiset puukot samanlaiset. Lähdetään katsomaan, mitä paketista löytyy. Tosiaan protkuja tilattiin Sport Lifeilta. Meikäläinen saapi nytten valmennuksien myötä saa alennusta tällä Sport Lifeilta, niin tullaan aina tilattua sitten sieltä. Elikkä pre-workoutia, ennen reeniä, sitten BCAAta, otin nyt vuorostaan tuommoista. Sitten on kreatiinipussi. Sitten on 3 kilo recovery-säkki. Elikkä nämä maksu suunnilleen yhteensä 70. Elikkä nämä on reinin jälkeen ja nämä on reinin aikana. Nyt päästään sitten seuraavaan kohtaan. Elikkä paljon minun saliharrastus maksaa jo kuukaudessa. Elikkä suunnilleen näille plotsut, mitä minä tilasin tuolta Sportlifen kautta, ne maksoi mulle 75€. Nämä riittää ehkä 2 kuukautta. Elikkä nopeilla laskutoimituksella kun lasketaan, niin protskuihin menee kuukaudessa noin 35€. Ja sitten minä katson, että paljonko mulla menee kuukaudessa siihen, että mulla joku suunnittelee reeniohjelmat ja syöntijutut, mitä syö, niin siihen menee 25€. Elikkä yhteensä tulee 60€. Sitten mietitään salimaksua. PTV 10 ei ole mikään halvin sali. Taitaa olla tällä hetkellä, olisiko... Hitto, mua on pakko tarkistaa. Ottakaa hetki. No joo, mä otin selvää, niin PTV 10 maksaa 47€ kuukaudessa. Siihen plussataan 60. Eli 107€ menee mulla rahaa kuukaudessa minun harrastukseen. Mutta tähän voitte kommentoida tähän videon alapuolellekin, että miten, minkä verran teillä menee omiin harrastuksiin rahaa. Koska kaikki harrastukset on vähän eri hintaisia, niin olisi mielenkiintoista nähdä, että mikä harrastus maksaa minkin verran. Mutta meikäläisen harrastus maksaa 107€. Sitten otin sen verran selvää, että kuinka paljon mulla menee viikossa noin ruokaan rahaa, niin 60 menee viikossa. Eli kuukaudessa menee nopealla laskutoimituksella 240. Eli se ei ole pahinta. Mutta joo, tulevaisuudessa näillä videoilla tullaan näkemään vähän sijoituksesta pitkin vuotta. Tällä videollakin näytin sen alkupuolella. Sitten kerroin jollekin videolla vähän asuntosijoittamisesta. Sitten tullaan näkemään tämä meikäläisen yleistä kohellusta ja elämää eteenpäin mennään. Katsotaan mitä tänä vuonna tapahtuu. Ainakin man cave on tulossa ihan tässä vuoden alussa. Pikku remontti, uusi telekkari. Kuvataan siitä vähän videota. Mutta nähdään seuraavalla videolla. Tykätkää tästä videosta ja tilatkaa kanava. Se on moikka!